No niin, arvoisa yleisö, tervetuloa tämän pitkän päivän viimeiseen osioon. Kello 9 nämä tapahtumat ovat jo täällä alkaneet. Ja nyt otetaan sitten tämä loppusuora vaihe, eli on Varkauden Urheiluseuran ry 20-vuotisjuhla. Ja tämän juhlan teille avaa puheenjohtaja Hannu Kivinen. Tervetuloa Hannu. Hannu käy läpi omia ajatuksiaan. Mä luulen, että tuo mikrofoni on kunnossa. Joo, on kunnossa. En kokeillut koko päivän aikana vielä. Arvoisat kutsuvieraat, juhlayleisö ja Petroskoilla ystävämme. Minulla on ilo ja kunnia kutsua teidät tähän Varkauden Urheiluseuran 20-vuotisjuhlaan. Meillä on ollut tässä päivän aikana poikkeava juhlatilaisuus. Messutapahtumaa ollut ja sitten oli tämä serkkuni terveyspläjäys tuossa ja nyt sitten tämä varsinainen juhlaosuus on nyt alkamassa. Varkaudessa on vuoden 1990 maaliskuusta alkaen toiminut hyvin laaja-alaista ja yhteistyöyrityksiä pyörittänyt järjestö Varkauden Urheiluseura ry. Järjestömme on Suomen oloihin todella ainutlaatuinen paikkakuntakohtainen yhteistyöjärjestö. Vastaavanlaisen perustamiseen meitä ovat oppia saaneet pieksämäkäläiset ja jostain nämä opit ovat kantautuneet myös Savonlinnaan. Savonmaan ulkopuolelta ei etsimälläkään vastaavanlaista paikkakuntakohtaista liikuntajärjestöjen yhteistyötä löytyy. 23 000 asukkaan suuren työttömyyden riivaamassa pikkukaupungissa toimivan järjestömme jäsenkuntaan kuuluu tällä hetkellä 64 varkautelaista urheiluseuraa tai liikuntatoimintoja tukevaa yhdistystä. Tämän hetken värinä ja tutinan mukaan jäsenkunta tulee aivan lähiaikoina lisääntymään vielä 3-4. Eli tämän vuoden aikana sellaisia keskusteluja on muutaman järjestössä käyty. Halukkuus on tullut näitä jäsenyyttä anovien tahojen toimesta. Tosin jäsenkunta on ollut joskus suurempikin, mutta jäsenkunnasta poistumisia on tapahtunut vain seurojen toiminnan täydellisen loppumisen vuoksi. Suomalainen ja varkautelainen seuratoiminta on viimeisen parin vuosikymmenen aikana pirstaloitunut. Erikoisseuroja on syntynyt kuin ruokasieniä lämpimällä syyssateella. Tämän myötä myös meille Varkauteen harrastien sieluista on tullut kamppailevan monta uutta lajia. Tarjontaa meillä on paljon. Toki aukkojakin lajitarjonnassa on. Päällimmäisenä mieleen tulevat perinteiset lajit, kuten pikaluistelu ja koripallo, mitä tosi joidenkin koulujen liikuntatunneilla vielä pelaillaan. Elämme sellaista aikaa, missä joka ukkolla ja akalla tulee olla oma seura. Vuosikausia toimitaan vireästi, ja kun vetäjän veto, oma tai lapset harrastus loppuu, niin seurakin saattaa usein sammahtaa. Ja tästä syystä joitakin lajeja seuroja on meidän jäsenkunnasta poistunut. Suomalaista yhteiskuntaa myös urheilun saralla vaivaa itsekkyys. Tämä näkyy seura-askareissa erikoisseurojenkin sisällä tiimikohtaisena ja joukkuekohtaisena toimintatapana. Perimmäisenä syyhyn tähän näkemyksen mukaan on se, että myös harrastukset maksavat entistä enemmän. Ja tämän myötä varjellaan sitä, etteivät minun tai meidän hankkimia varoja toiset pääse syömään. Eli varjellaan omaa riviä. Yhteiseen kassaan koko seuran tai lajijaoston hyväksi ovat valmiita talkoita tekemään entistä harvenevat joukot. Mielestäni on surullista, että tämä joukkuelajien piirissä itänyt ja kasvanut itsekäs ajattelutapa on levinnyt kulovalkea
tavoin myös yksilölajeihin kautta Suomen maan vakiintuneeksi toimintatavaksi. Mutta onneksi seuratoimijoita on kuitenkin löytynyt toimijoita erilaisiin motiveihin varustettuna. Monielämyksellinen liikuntahetki olisi jäänyt suurelta joukolta kokematta, ja monen seuran toiminta olisi saattanut olla kitkuttelua vanhoissa kaavoissa, tai seuraa ei olisi enää ollenkaan olemassa. Eli kaikkia tarvitaan, oli se motiivi mikä hyväksi. Mutta sitten yksi semmoinen, kun on ollut semmoinen terveys- ja liikuntapäivä, terveysteemallisessa liikuntapäivässä, niin on lanseeraamassa ainakin omien korvien väliin sellaista ajatusta kuin seuratoiminta syöpä. Eli suomalaiseen seuratoimintaan on vesittynyt vaarallinen tauti. Se on seuratoimintasyöpä, minkä levittäjinä ovat toimineet suurimmat lajiliitot ja suurimmat kaupungit. Vielä 90-luvun alkupuolella maassamme elettiin liikuntalain hengen mukaisesti lähes kaikissa kunnissa. Kunnat ylläpitävät liikuntapaikat ja seurat toteuttavat toimia. Nyt on niin, että lamaan vedoten avustuksia leikataan, taksoja korotetaan, näin myös meidän Varkaudessa. Olen lähes pomminvarma siitä, että meillä seurat maksavat tilavuokrina kaupungille enemmän kuin avustuksina saa. Kaiholla kaipaan takavuosia. Sitä aikaa kun Varkauteen tulin, tilavuokria ei peritty ja avustuksia saadaan toisaalta. Toki niitä saadaan nytkin, mutta ne otetaan sitten muina maksuina pois. Seurat maksavat todella enemmän. Laulun sanoin, että liekku aika entinen koskaan palaa. Toivon, että näin olisi. Täällä on pari kunnan päättäjää mukana. Toivottavasti pistätte mietintämyssyn syvälle korvaan. Lajiliittojen rahastus taas on sitten ihan oma juttu. On lisenssi, sarja, siirtomaksuja, mitä ihmeellisempiä maksuja. Minun tiedossa oleva huippumaksu on se, kun Salibändiliitto perii seuralta muutaman 10 euroa kuntoliikuntatasoisen pelaajan joukkueen vaihtamisesta oman seuran sisällä. Eli menee joukkueesta toiseen, niin pitää maksaa Helsinkiin siitä verran. Että näitä maksuja kehitellään vaikka minkälaisia, ja tällä pidetään sitten rakenteita pystyssä. Lajiliittojen rahastuksen käynnistymistä en uskalla sysätä tällä hetkellä sylkikuppina vaikka Hiihtoliiton niskaan siitä syystä, kun täällä eturivissä istuu pitkään liiton toiminnassa vaikka Kari Virranta. Eli kaikki ei mene sinne, mutta käsitykseni mukaan tämä rahastus on alkanut lähinnä palloilulajien puolelta. Ja nyt se sitten Kulovalkea siirtyy liitosta toiseen. Olen pitkään toiminut muutaman seuran tilintarkastajassa Varkaudessa. Ja mututuntumalta väitän, että eräänkin palloiluseuran menoista 60–70% menee joko lajiliitolle tai kaupunkiin. Kuitteja kun lottaa, niin aina vaan vastaan tulee joko lajiliiton tai kunnan lasku. Surullista on, että nämä maksut sitten viime kädessä peritään harrastajilta ja perheiltä. Ja kuten kaikki tiedämme, aika monen perheen kohdalla on niin, että perhettä riivaa työttömyys. Kukahan oli se ihmeparantaja, joka tämän seuran toimintasyövän saisi nitistyä? Se nähtäväksi jäi. Varkaudessa avustusta ja käyttömaksujen osalta pitäisi ottaa suuren soisin alla ja vääntää sellainen malli muulle maalle, että voisimme sitä ylpeästi rintarottingilla muulle maalle esitellä. Varkauden ei kannata hiihdellä suurempien kaupunkien perässä tässä veronmaksajien hyvinvointia edistävässä asiassa, vaan ruvetaan lykkimään käyttömaksun asiassa vastamaan. Sitten palaan Varkauden urheiluseuran asiaan. Varkauden urheiluseuran ryn toiminta on pyritty toteuttamaan
koko 20 vuoden toimintakauden ajan siten, että seurojen apajille ei tallustella eikä samoilla vesillä kalastella. Yhtenä esimerkkinä tästä olkoon se, että emme kerää toiminnan rahoittamiseen mainoseuroja kaupungin yrityksiin. Toiminta-ajatuksena on koko ajan ollut myös se, minkä urheilutoimittaja Ylönen haastattelusta vuonna 2003 tiivisti. Itse tiivisti sen, annetaan kaikkien kuppien kukki. Toiminnan punainen lanka on se, että mahdollisuuksien mukaan pyritään tukemaan jäsenyhdistyksiä. Sitten vähän historiaan. Laaja-alainen yhteistyö todellakin käynnistettiin maaliskuussa 1990. Silloin 10 seuran edustajat pistivät mietittämyssyn syvälle korville, rupesivat suunnittelemaan hyvässä yhteistyössä seuraavan kesän asuntomessutöiden toteuttamista. Messuhommissa onnistui tosi hienosti. Liki 25 seuraa teki heinäkuun hellepäivinä itselleen kunnon tilin. Kävipä jopa niin, että ansaittu kaupungin avustuskin jäi saamatta onnistuneen varainhankinnan vuoksi. Näin ainakin kävi koripalloseura Basketille. Kaupungin meni kuin talkoon. Liekkö siinä käynyt sitten niin kuin silloinen koripallojohtaja Paasi olisi tästä lannistunut. Seuratoiminta rupesi hiipumaan ja sitten se viimein loppui. Eli talkootyölläkin on hintansa. Toki Jussin lopettamiseen varmaan muitakin syitä oli. 7.10.1993 saakka toimintaan koordinoi aivan järjestömaiseen malliin seurojen yhteistyöryhmä, mikä toimi kuin virallinen yhdistys, pidettiin jopa vuosikokouksia. Kyseinä lokakuun iltana Taipaleen tanssipaviljonilla 10 seuran edustajat virallistivat toiminnan allekirjoittamassa perustamiskirjan, minkä myötä yhteistyöryhmästä tuli Varkauden urheiluseura ry. Alkusysäyksen tälle toimenpiteelle antoi Taipaleen tanssipaviljonissa tarjolla olleet valvontatyöt. Ja jo vuoden loppuun mennessä erittäin avoimesti toimintansa käynnistäneen järjestön jäsenkuntaan kuului muistini mukaan jo 30 seuraa. Historiallista oli myös se, että jo aivan alkumetreillä perinteisten urheiluseurojen lisäksi jäsenkuntaan hyväksyttiin erityisliikuntajärjestöjä. Varkauden seura Invalidit oli ensimmäinen erityisliikuntajärjestö jäseneksi halunneiden joukossa ja sitten myös hyväksyttyjen joukossa. Nyt erityisliikuntajärjestöjä jäsenkunnassa on useita ja odotettavissa on, että tulevana tiistaina jäsensakissa uutena tulee olemaan Varkauden seudun diabetes ry. Taipaleen toimintojen jälkeen toiminta on ollut hyvin laaja-alaista. Taipaleen yhteisten iltojen töistä syntyi rahanpesä. Hallituksessa mietittiin, miten tämä tuotto järkevällä tavalla saadaan hyödynnettyä. Päätöksen myötä syntyi vahva koulutusbuumi. Ilmaista kurssitoimintaa toteutettiin 3 vuotta siihen malliin, että muualla maassa asiaa kateellisena kaunisteltiin. Liikuntakerroja, junnuleirejä, koulutusta, seurojen ja yhdistyksen palvelua, työllistämistä, vanhusten palvelua. Se on meidän tämän päivän arkea. Nettisivu varkaudenurheiluseura.fi on aika hyvä tietolähde, ei kuitenkaan valitettavasti täydellisen kattava. Hikisen ja kesäisen toimipaikan muuton myötä toimintamme on taas laajentunut niin vinhaa vauhtia, että nettiasioissa emme aivan ole kattavasti olemme perässä pysyneet. Nettisivulta kuitenkin selviää kohtuullisen hyvin yhteistyöviristysmme historia ja toimintamme laajuus. Sitten kävi sillä tavalla tuossa vuosituhannen vaihteessa, että pukkasi faksi, on täällä väliotsikkona. Eli vuosituhannen vaihteessa purjehdimme onnen kantamoisena pitkäaikaistyöttömien
työllistämisen hanketoimintaan. Ja tämä oli todellakin onnenkantamo. Tässä kävi juuri niin kuin Jäätteenmäen laksijutus, että aivan pyytämättä. Ja sen jälkeen ruvettiin toimimaan. Vuosikymmenen aikana meidän kautta työpaikan on saanut lähes 1200 eri ihmistä. Työntekijäsakin vahvuus on tällä hetkellä noin 8-90 henkilön suuruinen. Tämän hetken Pärinän ja Tutinan mukaan toiminta tulee myös tulevina vuosina jatkumaan, mutta entisestään jonkun verran laajentuneena. Tämä mahdollistaa uusien toimitilojen käyttöön saaminen. Joutenlahteen muuton myötä on saatu pikavauhdilla aikaiseksi oikein kunnan toimintakeskus. Toimintaa täynnä oleva entinen koulu on Joutenlahden vimppatyöpajat. Hyvin säilyneet tilat ovat kukoistuksessa ja täydessä käytössä. Uuden opettelun vuoksi vajaakäytössä on vain liikuntasali sekä koulutus- ja kokoustila, joita seuroilla yhteistyöllä mahdollisuus on varailla omaan käyttöönsä. Tällä hetkellä tuntuu siltä, että Joutenlahteen muutto on onnistunut ja kannattava sekä myös meille että Varkauden kaupungille, kummallekin osapuolelle. 2006 toimintansa lopettanut koulu on muuton myötä saatu mallikkaasti uusiokäyttöön. Ja tässä yhteydessä en malta olla kiittämättä Varkauden kaupunkia ja kiitos erikoisen teknisen viraston päällikkö Arto Lehtosen. Hän pisti kaupungin korkeimman johdon siunaamana joukkonsa ruotuun, valisti alaisia toimintamme tärkeydestä ja sosiaalisuudesta. Arton madonluvun jälkeen hommassa rupesi tapahtumaan. Arto ei varmaan ole paikalla, mutta Janne Kuronen kaupungintalon keikallaan välittänee hänelle meidän kiitoksia. Voimmeko Janne luottaa tämän kiitokset? Hyvä. Kaikille kateellisille tiedoksi se, että maksutta emme ole tiloja käyttöön saaneet. Elokuussa tapahtui niin, että vuokralaskumme suuruus lähes tuplaantui. Eli siinä vaiheessa, kun Joutenlahdesta ruvettiin vuokraa maksaa. Ilahduttavaa on kuitenkin se, että vuokranmaksuun olemme kaupungin johdon ja kuntouttavan työtoiminnan toimijoiden kanssa löytämässä pikavauhdilla kunnon lääkityksen ja näköpiirissä on, että ensi vuoden puolella saataisiin myös tarvittavia ohjaajaresursseja. Ja päätteeksi tälle sakille siis sellainen viesti, että Varkaudesta varmasti löytyy seura tai erityisviitta jokaiselle että vireätä toimintaa on. Ja kaikille halukkaille varmasti löytyy talkootyöpaikka jostakin seurasta tai yhdistyksestä. Seura- ja yhdistystiedot löytyy meidän internetistä. Tiedossani ei ole sitä, että Varkaudessa olisi yhtään niin täyttä seuraa, että puheenjohtaja voisi silmät kirkkaina loksauttaa ja valehdella, että meidän seura on täynnä kuin halla, visaa ei mahda. Sellaista ei tänä päivänä Varkaudesta eikä mistään muualtakaan Suomessa. Löytyisi kyllä valehdella, että säännöt sitten rajaa jäsenille jollakin tavalla. Seuratoimintoihin joka taholla tarvitaan vireitä ihmisiä, paikkoja avain. Kiitoksia kaikille henkilöille ja yhteistyötahoille, jotka ovat mahdollistaneet varkautelaisten liikuntajärjestöjen mallikkaan yhteisön. Kiitokset tasapuolisesti myös heille, jotka ovat toimineet omien voimavarojensa mukaan omissa varkautelusseuroissa ja yhdistyksissä. Tervetuloa kaikki yhteistyön ja liikunnan ystävät ja Varkauden Urheiluseuran 20-vuotisjuhla. Kiitos Hannu avauksesta.
Seuraavaksi kutsun tänne paikalle Varkauden ry:n varapuheenjohtaja Reima Hokkaan ja hallituksen jäsen Sirje Pihanur. Tervetuloa. Meillä on nyt vuorossa Varkauden urheiluseurat ry:n ansiomerkkien luovutus. Ja meillä on hiukan rästimerkkejä tässä alussa, eli 16.3. Varkauden urheiluseurat aloitti tämän juhlavuotensa nostalgia-illalla ja siellä luovutettiin näitä ansiomerkkejä, mutta kaikki eivät sinne päässeet, oli estyneitä ihmisiä. Mutta nämä merkit silloin jo julkistettiin ja nyt katsotaan, ovatko he päässeet tänne nyt kutsuttuna paikalle. Varkauden NMK:n Jukka Rautiainen ja Päivi Rautiainen, ovatko paikalla? Eivät näytä olevan, joten siirretään seuraavalle se luovutus. Sitten hopeinen ansiomerkki Risto Taskinen, Varkauden pujottelija. Ei myös ole päässyt paikalle. Kerttu Savikkomaa, liikuntaseura Varkauden kisa. Ei ole päässyt paikalle, mutta Saara Tuppura, liikuntaseura Varkauden kisa on täällä paikalla. Ja hän saa hopeisen ansiomerkin numero 46. Saara voit jäädä hetkeksi vielä siihen. Petteri Vilenius, Varkauden kaupunki, ei ole paikalle päässyt, mutta 53 numerolla Tiina Laine, Varkauden lehti. Tiina on täällä töissä, mutta tulee merkki. Ja sitten kultainen ansiomerkki numero 82, Tenho Pakarinen, Varkauden kenttä Veikko. Nämä merkit olivat sitä nostalgia-illasta, eli silloin jo julkistetut, mutta urheiluseurojen hallitus on tehnyt myös uudet päätökset. Julkistetaan nyt uudet kultaiset ansiomerkit, numerot 87 ja 88, Pekka Söderholm, Sirpa Söderholm. Pekalla on numero 87 ja Sirpalla numero 88 ja molempien seura on sama, eli Varkauden urheilija. Pekalla 87 ja Sirpalla 88. Ja jokainen saa myöskin tämän urheiluseuran viirin, joka markkeeraa kukkaa. Tämä säilyy paljon kauemmin kuin leikkoruusu. No niin, vielä kerran aplodit näille merkillisille ihmisille. Kiitokset niistä vuodesta, mitä olette urheiluseuroissa tai urheilua palvelevassa lehdistössä toteuttaneet. Kiitos teille. Nämä olivat siis Varkauden urheiluseuran eri ansiomerkkejä. Sitten vähän myöhemmin juhlassa jaetaan vähän muitakin merkkejä. Mutta ennen niitä siirrän nyt puheenvuoron Varkauden kaupungin hallituksen puheenjohtaja Janne Kuroselle, joka tuo tähän juhlaan Varkauden kaupungin tervehdyksen. Janne on vuosia tehnyt myöskin tämän Varkauden urheiluseuran ry varapuheenjohtajana hommia. Vaihda roolia. Kiitoksia. Juha, hyvät juhlavieraat. Hyvät vieraat Petroskoista. Minulla on ilo Varkauden kaupungin puolesta onnitella 20-vuotista urheiluseurat ry:tä.
urheiluseura maailmassa voi sanoa, että siinä on jo miehen ikä. Yleensä moni urheiluseura on siinä aikana ennen vaihtaa nimeä jo useamman kerran. Tuossa puheenjohtaja Hannu Kiminkinen vähän viittaili kaupungin huonoon avustuksen jakoon ja antoi moitteita. Tuli vähän semmoinen olo, että katsetta kääntää tuonne lattia suuntaan ja tuli mieleen urheilupiiristä vanha tapahtuma. Oli pesäpallojoukkojen valmentajana jollakin pesäpalloleirillä, missä oli 9-vuotiaita poikia minulle ja 7 peliä oltiin pelattu ja 7 peliä oltiin hävitty ja joku pojista sanoi pelin jälkeen, että no ei se mitään, että pannaan leuka rintaan ja kohti uusia pettymyksiä. Vähän samanlainen tunne tuli tuossa istuessa. Varkauden urheiluseuran ry on tehty merkittävää työtä 2 saralla. Se, että on saatu kiinnitettyä urheiluseuroja yhteen, tuettua eri tavalla niiden toimintaa, siihen Varkauden kaupungilla ei ole varaa. Tässä yhteydessä haluan kiittää kaikkia urheiluseuratoimijoita siitä, että siellä tehdään merkittävää työtä. Meillä ei ole varaa palkata sitä määrää nuoriso-ohjaajia, mitä tällä hetkellä seurat tekevät nuorisotyötä. Valitettavan huonolle ansiolle, valitettavan vähälle kiitokselle ja ne taustatyöntekijät, jotka vapaaehtoisesti työpäivän jälkeen viikonloppuisin tekevät työtä muiden ihmisten eteen. Toinen osatekijä, mistä kaupungin on syytä kiittää urheiluseuran ry:tä, on merkittävä työllistäminen aikana, jolloin joudumme kamppailemaan työllisyyttä vastaan tai oikeastaan työttömyyttä vastaan kaikin keinoin. Hannu mainitsemat työpäivät, mitä tämä yhdistys on tehnyt, on meille merkittävä tuki. Olen varma, vaikka nuo moitteet tuossa alkuun olikin, niin Varkauden kaupunki tarvitsee urheiluseurat ry:tä, mutta urheiluseurat ry tarvitsee Varkauden kaupunki. Oikeastaan näillä sanoilla haluan onnitella tällä hetkellä 20-vuotista seuraa ja pitkää ikää tästä eteen. Tutkohan on vielä, niin täällä on oikeastaan viiri varattu ja muistot on pantu toivomalla tavalla. Kiitokset Janne, jos jäät vielä tänne. Tässä on vielä pieni ohjelmanumero. Minä kutsun tänne meidän kansainväliset vieraamme, eli Petroskoin kaupungin liikunta- ja nuorisojohtaja Vasili Filinin ja Karjalan tasavallan urheilukomitean tulkin Eino Kivelän. Tämä siksi, että Vasili kyllä puhuu tuolla loppupuolella oman tervehdyksen, mutta Janne joutuu lähtemään nyt Varkauden yrittäjien juhlaan edustamaan kaupunkia. Siinä mielessä heillä on muisto Varkauden kaupungille. Vasili, voit puhua tuohon. Ja... Уважаемые друзья, arvoisat ystävämme, разрешите мне передать привет всем участникам этого великолепного собрания от мэра города Петрозаводска Николая Ивановича Левина. sallikaa minun toimittaa terveisiä meidän Petroskoin kaupungin johtajalta Nikolai Leviniltä. В этом году исполнилось 45 лет наших отношений, дружественных отношений между Аркаусом и Петрозаводском. Tänä vuonna Petroskoin ja Varkauden väliset suhteet niin täyttyvät 45 vuotta. Большую роль в развитии этих отношений сыграли взаимодействие и дружба между спортивными организациями и объединениями. Suuri merkitys tässä toiminnassa ja yhteistyössä oli urheilutoiminta seurojen kesken Suomen ja Karjalan välillä. Мы уверены в развитии этих отношений и хотели бы городу Аркаус вручить памятный подарок. Me uskomme, että nämä urheiluystävyyssuhteet jatkuvat ja tahtoisimme myöntää Varkauden kaupungille tämän muistolahjan. Siinä on muuten karjalainen talvimaisema. Ei ollut vielä latua ehtinyt syntymään tuohon kuvaan. Ehkä myöhemmin syntyy. No niin, hyvät ystävät, kaikki ei ole
puhetta tämä liikunta, vaan liikunnassa on myöskin kauneutta. Ja nyt me saamme seurata tätä kauneutta. Meille esiintyy Soisalon tanssikoulu ja sen koulun nykytanssin 5. luokka. Ja he esittävät osan teoksesta 7 virtaa. Koreografia tässä asiassa on Nuppu Niemi. Tulkaa vaan tytöt tänne. Soisalon tanssikouluhan on taiteen perusopetuksen yksikkö nykyisin. Eli Soisalon opistossa on musiikkikoulu, on tanssikoulu, on käsityökoulu ja on kuvataidekoulu. Ja nyt näemme tämän tanssikoulun esityksen. Vanha pätkä kyllä, äijä vanha
Kiitos Soisalan tanssikoulun tytöt tästä mainiosta esityksestä. Vaikka tuntuu taiteen perusopetus ja Varkauden urheiluseurat joskus ehkä kaukaiselta toisilleen, mutta näin ei kuitenkaan ole. Sillä tämä Soisalan tanssikoulu, nykyisin Soisalan tanssikouluna tunnettu yksikkö aiemmin oli Tanssikellari ry. Ja edelleen, silloin jo Tanssikellari ry liittyy Varkauden urheiluseurat ry:hyn. Ja edelleen tämä taustaorganisaatio on Varkauden urheiluseurojen jäsen ja huolehtii nyt tämän Soisalon tanssikoulun varainhankinnasta niin, että puu ja kaikki tämmöinen muu esiintymiseen liittyvä toiminta voidaan edelleen hoitaa. Perustoiminnot tietysti tulevat sieltä Soisalon opiston puolelta. Nyt hyvät ystävät on tämä 20-vuotisjuhlan varsinaisen juhlapuheen aika. Ja se tulee meille pitämään Pohjois-Savon ELY-keskuksen ylijohtaja Kari Virranta. Tervetuloa Kari. Ja Karihan on liikuntamies henkeen ja veneen sekä itse kuntoileva että myöskin urheilujärjestötoiminnassa aiemmin ollut ja on sieltä nyt sitten tullut tämän ELY-keskuksen johtoon, joka taas vastaa entisen Itä-Suomen läänin hallituksen liikuntaan liittyvistä toiminnasta. Kari, ole hyvä. Arvoisat Varkauden urheiluseuran edustajat, arvoisat Petroskolan kaupungin edustajat, hyvät naiset ja herrat. Minulla on ilo tuoda tähän juhlaan Pohjois-Savon elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskuksen, siis itäsuomalaisen liikuntaviranomaisen arvostava tervehdys ja samalla kiittävä tervehdys. Samalla haluan lämpimästi onnitella Varkauden urheiluseurat ry:tä 20 vuotta kestäneestä toiminnasta. Se on ollut miltei koko ajan yhteistyötä ELY-keskuksen tai sen edeltäjäorganisaatioiden kanssa. Varkauden urheiluseurat ry on ollut ja on erinomainen yhteistyökumppani monessa mielessä. Se toimii aktiivisesti välityömarkkinoilla. Se paitsi työllistää, myös välittää työvoimaa yrityksille ja pyrkii sitä kautta saamaan huono-osaisia ihmisiä työhön ja uudelleen osaksi yhteisöä ja yhteiskuntaa. Se toimii myös liikunnan edistäjänä ja liikunta on hyväksi meille kaikille, niin kuin tuossa Kiminkisen Tapanin puheenvuorossa erinomaisen hyvin jo aikaisemmin kuultiin. Liikkuvat ihmiset ovat yleensä terveempiä niin mieleltään kuin ruumiiltaankin, ja terve ihminen tarvitsee vähemmän yhteiskunnan tarjoamia sosiaali- ja terveyspalveluja. Niin kuin tuossa kaupungin tervehdyksessä todettiin, koskaan ei tule kiitetyksi riittävästi niitä ihmisiä, jotka vapaaehtoisesti tekevät liikunta- ja kulttuurityötä. Haluan tässäkin yhteydessä kaikkia teitä yksilöitä kiittää siitä merkittävästä työpanoksesta, minkä olette urheilun ja kulttuurityön eteen tehneet. Yhteiskunnallinen muutos on viime vuosikymmenten aikana ollut raju. Väestö on keskittynyt kaupunkeihin ja pakkautunut eteläisen Suomeen. Elinkeinorakenteemme on kokenut maailman nopeimman murroksen. Maaseutuyhteiskunta on muuttunut hyvin nopeasti teollisen kulttuurin kautta jälkiteolliseksi palveluyhteiskunnaksi. Raskas ruumiillinen työ on vähentynyt, Suomi on toimihenkilöistynyt ja keskiluokkaistunut. Varkauden kaupunki on ollut paperi- ja puunjalostusteollisuuden rakennemuutoksen keskipisteenä ja pyörteissä jo pitkään. Alueen työpaikat ovat vähentyneet ja elinkeinorakenne on yksipuolistunut. Ja valitettavasti muutosten loppu ei vieläkään näytä olevan nähtävissä. Tilanne on ollut hyvin haasteellinen paitsi kaupunkiyhteisölle, myös ympäröivälle maakunnalle ja koko Itä-Suomelle. Taloudelliset kerrannaisvaikutukset ovat suuret. Varkauden kaupunki on viime vuosien aikana tehnyt hartiavoimin työtä ongelmien voittamiseksi. Yksin kaupungin voimavarat ovat kuitenkin riittämättömät. Paitsi että valtiovallan tulee löytää vaikuttavampia keinoja, tulee myös alueella toimivan teollisuuden tuntea yhteiskuntavastuunsa. Globaaleilla markkinoilla toimivat jättiyritykset eivät voi irrottautua paikallista vastuustaan kaupunkia ja sen asukkaita kohtaan, eivätkä myöskään työntekijöitä kohtaan.
Ihmisen hyvinvointi koostuu monista eri tekijöistä. Eri ihmisille toinen tekijä merkitsee enemmän kuin jollekin toiselle. Osallistuminen työelämään ja työ yleensä lienee yksi keskeisimmistä tekijöistä. Ilman työtä ihminen helposti syrjäytyy ja jää kaiken toiminnan ulkopuolelle. Hyvä sosiaalinen turvaverkko ja siihen liittyvät yhteiskunnalliset palvelut sekä osallisuus ja osallistuminen yhteiseen toimintaan eri muodoissaan ovat perusta ihmisen hyvinvointiin. Tässä mielessä liikunnalla ja kulttuurilla on hyvin keskeinen rooli kaikkien meidän hyvinvointiin. Yhteiskunnalliset muutokset ovat merkinneet muutosta myös liikunnan näkökulmasta. Meidän arkiliikunta on vähentynyt, ylipaino ja siihen liittyvät sairaudet ovat lisääntyneet. Liikunnan merkitys on korostunut terveyden edistämisessä ja ylläpidossa. Väestörakenne on muuttunut ja valitettavasti myös terveyserot ovat kasvaneet eri väestöryhmien ja eri sosiaaliryhmien välillä. Eri toimijoiden ja tahojen yhteistyön ja verkottumisen tarve on selkeästi lisääntynyt. Ja tähän haasteeseen Varkauden urheiluseurat ry on mielestäni oikein hyvin pystynyt vastaamaan. Yhteisöllisyyden ja toimintaan sitoutumisen myötä ovat myös muuttuneet. Yhteiskunnallinen tilaus liikunnalle on selkeä. Liikuntakulttuurin näkökulmasta olennainen muutos on ollut se, että enää ei tarvitse väitellä siitä, lisääkö liikunta terveyttä vai ei. Liikunta edistää kaikenikäisten terveyttä ja hyvinvointia. Siitä vallitsee yhteiskunnassa selkeä yksimielisyys. Sosiaali- ja terveysministeriön laskelmien mukaan liian vähäiset liikunnan arvioidaan aiheuttavan Suomessa 300–400 miljoonan euron vuosittaiset kustannukset. Pitäisikö liikunta ottaakin entistä tiiviimmin osaksi sosiaali- ja terveystoimea? Olisiko yksi tapa edistää ihmisten terveyttä ja sosiaalista hyvinvointia sosiaali- ja terveystoimen erityisliikuntasihteereitä? Pitäisikö entistä rohkeammin ylittää perinteisiä ja hallinnollisia raja-aitoja? Saisiko terveysliikunta entistä vahvemman roolin, jos liikunnan ohjaajat toimisivat nimenomaisesti tästä näkökulmasta? Meillä on kokeiltu vuosien ajan eri kunnissa liikuntareseptejä. Kaikki tiedämme, myös lääkärit tietävät, että liikunta on lääke hyvin monen sairauteen. Tämä vain ei jostain kumman syystä ota tulta purjeisiinsa. En tiedä, mistä se ottaa kiinni. Tiedän, että lääkäreissä on hyvin paljon liikuntamyönteisiä ihmisiä, mutta siitä huolimatta tämmöinen liikuntareseptin käytäntö ei vain lähde liikkeelle. Ja minä en kyllä itse pysty ymmärtämään, että mistä tämä ottaa kiinni. Ehkä se on meistä itsestämme lääkäreiden asiakkaista. Ei hyväksytä sitä, että resepti onkin liikunnan lisääminen eikä antibiootti tai joku muu lääke. Ja jotenkin tuntuu, että tähän asiaan meidän pitäisi pystyä asentetaan hyvin paljon muuta. Ihan sama koskettaa myös kulttuuripuolella. On todettu, että kulttuuri edistää meidän kaikkien terveyttä. Ja nyt tässä viikolla kuulin, että Turussa ollaan kokeilemassa kulttuurireseptiä terveyskeskusten toimesta. Toivon mukaan siinä työssä ja kokeilussa onnistutaan. Liikunnan merkitys elämänkulun eri vaiheissa on nostettu esiin aiempaa laajemmin myös valtionhallinnossa, ja liikunnalla on vahva yhteiskunnallinen tilaus muun muassa hallitusohjelmassa, erilaisissa politiikkaohjelmissa, Liikkuva koulu-hanketta ollaan toteuttamassa, Kunnossa kaiken ikäohjelmaa ollaan toteuttamassa ja Voimaa vanhuuteen ohjelmaa ollaan toteuttamassa. Liikunnan merkitys eri ikävaiheissa on aina erilainen. Tarvitaan erilaisia toimijoita verkostoitumaan ja tuomaan asiantuntemusta. Kolmannen sektorin toimijat ovat kultaakin kalliimpia liikunnan alalla, erityisesti ikäihmisten liikunnan ohjaajia. Vertaistoiminta on yksi avainsanoista ikäihmisten järjestetyssä liikuntatoiminnassa. Kunnallisen liikuntapolitiikan suuri kysymys on, osataanko liikunta nähdä osana kunnan ja kuntilaisten hyvinvointia, joka onnistuneesti hoidettuna tuo merkittäviä säästöjä sen ennaltaehkäisevän luonteensa vuoksi. Sen lisäksi kunnan päätökset liikuntapaikkojen ylläpitämisessä, niiden käyttömaksuissa sekä seura-avustusten tasossa ovat liikunnan harrastamisen kannalta merkittäviä ratkaisuja. Myös kevyen liikenteen väylät ovat keskeisiä ja joillain alueilla eniten käytettyjä liikuntapaikkoja. Nehän rakennetaan liikenneturvallisuuden näkökulmasta. Olisiko tässäkin pystyttävä näkemään hiukan kokonaisvaltaisemmin?
Pitäisikö kevyen liikenteen väylien rakentamisperusteeksi liikenneturvallisuuden ohella hyväksyä myös väestön liikunnan edistäminen? Maalla kun ei ole sektori, vaan kokonaisuus. Ihmisen elämää ei voi viipaloida hallinnollisiin lohkoihin. Urheilusta puhuttaessa ei sovi unohtaa myöskään kilpa- ja huippu-urheilua, jotka ovat useiden seurojen toiminnan ydin ja tarkoitus. Tämänkin salin seinällä nähdään tuolla taustalla Suomen mestaruusvuosia ja ne on hienoja hetkiä silloin, kun yhteisöön tulee tällaisia koko kaupunkiväen kannattamia mestaruuksia. Ne on todella hienoja hetkiä. Jukka Pekkalan vetämän huippu-urheilutyöryhmän työhön on asetettu odotuksia ja vaaditaan tuloksia. Kentälle pitäisi saada liikettä, muutosta ja tekemisen meininkiä. Riittääkö työryhmän rohkeus tehdä radikaalia esityksiä muun muassa lajeista, joihin Suomi keskittyy ja haluaa kansainvälistä menestystä? Urheilurakenteiden yhdistämisesityksiä, lajien yhteisten toimien lisäämistä ja hallinnon purkamista. Nykyisillään on liian monta toimistoa, liittoa ja konttoria. Pitää toimia tasan toiseen suuntaan, kun Suomen hiihtoliitossa toimitaan. Pitää rakentaa yhtenäisyyttä, ei hajaannusta. Pitää lisätä urheilun ammattimaisuutta. Liikunta on olennainen osa suomalaista elämänmuotoa. Se on suomalaisten suosituin harrastus. Liikuntaperusteiseen kansalaistoimintaan osallistuu yli 1 miljoona suomalaista ikään katsomaan. Suurin osa liikuntatyöstä tehdään vapaaehtoisvoimin talkootyönä. Paineita on kuitenkin ammattimaisuuden lisäämiseen. On löydettävä toimiva suhde palkallisen ja vapaaehtoisen työntekijöiden välillä. Erityisesti nuorten valmennukseen tulisi löytää sopiva välimaasto. Perinteisissä lajeissa, yleisurheilussa ja hiihdossa ei ole juurikaan valmiita satsaamaan taloudellisesti valmennukseen. Vanhemmat ja seurat pitävät itsestäänselvyytenä, että joku heidän nuortaan valmentaa, ei siitä mitään tarvitse maksaa. Sen sijaan jääurheilussa tilanne on täysin toisenlainen. Jääkiekossa palkko ja ajattelu on arkipäivää, puhumattakaan kaunohuistelussa, jossa vanhemmat joutuvat maksamaan huomattavia summia valmennuksesta. Varkauden urheiluseurat on ollut edelläkävijä omalla toiminnallaan, on reagoitu muutoksiin ja tarpeisiin. Jäsenseuroille on turvattu mahdollisuus keskittyä omassa toiminnassaan olennaiseen ja ydinosaamiseensa. On kyetty tukemaan verkostoitumista, on tehty koulutustarjontaa, on vahvistettu osaamista oppisopimuskoulutuksen kautta, työllistetty ihmisiä liikuntatehtäviin. Lisäksi urheiluseurat ovat lähteneet erilaisten hyvinvointipalvelujen tuotteiksi, joita kaupunki ostaa. Kolmannen sektorin toteuttamien hyvinvointipalvelujen merkitys ja määrä tulee varmaan jatkossa edelleenkin kasvamaan. Varkauden urheiluseurat ry toiminta on huomattu ja tunnustettu. Seurahan sai muutama vuosi sitten valtakunnallisen työllistäjäseuratunnustuksen ja samana vuonna Suomen liikunnan ja urheilun avainvalintatunnustuksen. Varkauden urheiluseurat ry on liki koko toimintansa ajan ollut tiiviissä yhteistyössä työllisyyshankkeiden toteuttajana Pohjois-Savon elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskuksen ja sen edeltäjäorganisaatioiden kanssa. Parhaillaan on meneillään hanke ry välittää. Hanke tarjoaa työtehtäviä varkautelaisissa yhdistyksissä. Yhdistyksissä tapahtuvan työjakson aikana etsitään hankkeeseen osallistuville jatkotyöllistymismahdollisuuksia yrityksissä. Yhdistystä on tuettu jo viime vuosisadan puolelta lähtien, eli se on meille todella pitkäaikainen yhteistyökumppani, kun pyrimme ehkäisemään varkautelaista työelämästä syrjäytymistä. Hankkeen aikana olemme voineet todeta, että pitkäaikaistyöttömien sijoittuminen yritykseen ei ole helppo asia. Kysymys on paitsi yksilötason kysymyksistä, myös asenteellisuudesta ja ennakkoluuloisuudesta ja ehkä myös siitä, että emme ole kyenneet löytämään oikeita toimintamalleja niin työhön kannustamisessa kuin myöskään työmuodoissa. On helpompaa ja turvallisempaa touhuta muilla tavoin. Tässä mielessä työllisyyshankkeet tarvitsevat uutta ja kunnianhimoisempaa otetta saadaksemme henkilöitä eteenpäin koulutuksiin ja töihin hankkeen ulkopuolelle yksityisiin yrityksiin. Tämä ei ole kylläkään Varkauden urheiluseurat ry ongelma yksinään. Kaikissa meillä meneillään olevissa hankkeissa on tämä sama ongelma.
Työpaikan löytäminen vapailta markkinoilta on kuitenkin ainoa tae työmarkkinoiden palveluille. Ry välittää hanke on monessa mielessä varkautelaisten urheiluseurojen hanke on ollut edelläkävijä ja tiennäyttäjä. Yksi ELY-keskuksen ja TE-toimistojen tärkeä asia on ollut se, että Varkauden seudun työvoiman palvelukeskuksen asiakkaat ovat saaneet täältä työelämävalmennus- ja palkkatukityöpaikkoja. Jopa nykyisenä aikana, kun hyvää, ammattitaitoista ja kaikella tavalla kuranttia työvoimaa on tarjolla. Urheiluseurat ry:lle on kelvannut myös ne ihmiset, joilla työkyky ei ole paras mahdollinen. Ja aivan samalla tavalla kuuntelin tuossa tänne tullessani, kun Tapani Kivinkinen sanoi Osmo Soininvaaran puhetta siitä, että meidän pitäisi pystyä ajattelemaan myös sillä tavalla, että hyödynnämme myös niiden ihmisten työpanoksen, jotka eivät pysty siihen 100% panokseen, kun tällä hetkellä työmarkkinoilla odotetaan. Meillä ei yksinkertaisesti ole varaa, meillä ei yksinkertaisesti ole oikeutta työntää ihmisiä siihen. Ja se meidän kaikkien pitäisi aina muistaa. Toinen hyvä asia urheiluseurojen toiminnassa on se, että teillä on ollut paljon monipuolisia tehtäviä, jolloin vähemmän työmarkkinavalmiuksia omaava ihminen on voinut aloittaa vaatimattomammista tehtävistä ja henkilö on voinut edetä jakson aikana aina vaativimpiin ja vaativampiin tehtäviin. Ollen jakson loppuvaiheessa hyvinkin lähellä aloitella työmarkkinan edellyttämiä taitoja ja tehtävätyyppejä. Tämän idean jatkon kehittäminen lienee tarkoitus sisällyttää. Näin kuvitteleisin seurat ryn jatkohakemukseen. Näin oletan, että semmoinen hakemus meille lähiaikoina tulee. Hanke eroaa muista hankkeissa myös siinä, että sen järjestämissä toimenpiteissä on meidän alueen hankkeista kaikista eniten asiakkaita. Ja tästä hän nimenomaan yhdistys sai myös tämän valtakunnallisen tunnustuksen. Hyvät kuulijat, Varkauden kaupungilla ja kaikilla muillakin äkillisen rakennemuutoksen paikkakunnilla on suuret haasteet. Hyvinvoinnin rakenteet ovat vaarassa murtua ja työpaikkojen uudelleen rakentamisessa ja synnyttämisessä on kova työ. Se vaatii tiivistä yhteistyötä eri toimijoiden kesken. Yksikään toimija ei saa riketä joukosta. Aina kuitenkin kannattaa muistaa maailmantalouden iso kuva. Hyvinvointi on lisääntynyt koko ajan sitten kehruukoneen keksimiseen. Viimeiset 200 vuotta talouden kasvu on ollut hyvin suoraviivaista ja jyrkkää. Minulla oli tilaisuus kuluvalla viikolla kuunnella professori Esko Valtaojan luentoa tästä teemasta. Hänen teemansa oli, että paratiisi ei löydy menneestä, vaan tulevasta. Kaikissa asioissa kehitys on kulkemassa parempaan suuntaan. Emme voi käpertyä ajatukseen, että talouskasvu ei voi jatkua. Maailman kansoille on kyettävä tarjoamaan vähintään sama elintaso kuin Suomessa nyt on. Jos tätä tavoittelemme, ei luulisi olevan kovin vaikeaa pienen osaavan kansakunnan löytää markkinarakoa omalle osaamiselleen ja omalle tuotannolle. Hyvät kuulijat, näillä ajatuksilla toivotan lämpimästi onnea Varkauden urheiluseurat ry:lle ja lämmin kiitos myös pitkäaikaisesta yhteistyöstä. Kiitoksia. Kiitokset Kari Virranta näistä sanoista. Niistä tulee varmaan aika paljon miettimistä niin Varkauden urheiluseuroille kuin myöskin Varkauden kaupungille. Seuraavaksi sitten luojan kiitos on tämmöisiä vuosijuhlia, koska näissä voidaan muistaa niitä ihmisiä, jotka tämän kaikkinaisen työn tekevät. Niitä kannustumia ja palkkioita on turhan vähän olemassa ja jotkut sanovat, että ansiomerkit ovat turhia. Minä olen muutamia merkkiä saanut ja voin todeta, että ei ne turhia ole. Kyllä ne aina ilahduttavat mieleen. Ja nyt on sitten meillä vuorossa Suomen liikunnan ja urheilun ansiomerkkien luovutus. Ja
kutsun tänne Pohjois-Savon liikunta ry:n puheenjohtaja Arto Niemelän ja Varkauden urheiluseurat ry:n hallituksen jäsenen Minna Heikkisen. Ja me jaamme nyt nämä ansiomerkit ja ensimmäisenä jaetaan Suomen liikunnan ja urheilun kultaiset ansiomerkit ja siellä liikunnan ja urheilun kultainen ansiomerkki numero 244 on järjestön taholta myönnetty Raimo Ahokkaalle Savon suunnasta. Raimo on myös urheiluseurat ry:n varapuheenjohtaja. Samalla kun luovutetaan tuo merkki, niin minä luen tämän lomakkeen tai diplomin, joka jokaiselle merkisaajalle tulee. Tunnustukseksi Suomen liikunnan ja urheilun kansalaistoiminnan hyväksi tekemästänne työstä Suomen liikunta ja urheilu myöntää teille, Raimo Ahokas, Suomen liikunnan ja urheilun kultaisen ansiomerkin. Joulukuun 9. päivä 2009 Timo Laitinen, puheenjohtaja, Jukka Pekkala, pääsihteeri. Samanlaiset diplomit tulee kaikille. Seuraavana merkki numero kultainen ansiomerkki numero 245, Pekka Haal, Varkaus, JK. Myös Varkauden urheiluseurat ry:n hallituksen jäsen. Ja onko sillä Pekalla vähän ansioita teolla Savonpiirin puheenjohtajana ja Suomen palloliiton liittohallituksen jäsen. Merkki numero 246, Pekka Koponen, VP 35. Pekka on persoona, joka on monella tavalla vaikuttanut varkalaiseen liikuntaelämään, Suomen liikuntaelämään, kirjoittajana, seurajohtajana, valmentajana ja niin edelleen. Niitä rooleja Pekalla on erittäin paljon. Merkki kultainen ansiomerkki numero 247. Lilli Korhonen, Varkauden kuntoliikunta. Vaikka Lilli on aktiivinen toimija, niin hän on myöskin aktiivinen kilpailija. Hän on veteraanien Suomen mestari ja taitaa olla vähän muitakin ansioita eri lajeissa. On heittänyt saapasta ja on hiihtänyt ja juossut ja kävellyt. Merkki numero 248, Pekka Markkanen, VP 35. Pekka on monella tavalla syyllinen myöskin tähän Varkauden urheiluseurat ry:n syntyyn. Hän on ensimmäinen sihteeri silloin, kun homma organisoitui. Ja oli toki kehittämässä myöskin sitä, oli siinä toimikunnassa, joka edelsi tätä järjestäytymisvaihetta. Ja sitten kultainen ansiomerkki numero 249, Juhani Paasi, Varkauden Basket, Varkauden Tarmo ja viimeksi Kuutilan isäpoikien puheenjohtajana. Näiden lisäksi Jussi toimii tänäkin päivänä vielä Pohjois-Savon liikunta ry:n, onko se nyt hallitus, Arto vai hallituksen jäsenenä. Siinä mielessä edustaa varkautelaista urheilua tuossa Pohjois-Savon tasolla. Nämä olivat kultaisen ansiomerkin saajia ja sitten meillä on myöskin Eseluun hopeiset ansiomerkit. Tähän samaan rintamaan otetaan lisää väkeä. Hopeinen ansiomerkki numero 259, Kari Ruutiainen, Varkauden urheilija.
Kari on hiihtomies henkeen ja vereen, mutta on tuota Karia nähty tuolla suunnistusmarkkinoillakin tulospalvelu ynnä muissa tehtävissä. Ja hopeinen ansiomerkki numero 260, Olli Seppälä, Varkauden kenttäveikko. Olli varmaan aloitti valmentajana ja sen jälkeen seuran puheenjohtajana ja toimitsijana ja kaikkena muuna Varkauden kenttäveikkojen rintamassa ja on edelleen seuran taustoilla tavalla ja toisella mukana. Hopeinen ansiomerkki numero 261, Juhani Tuomainen, Varkauden latu. Jussi ylpeili tuolla Varkauden lehdessä torstaina, että hän on ensimmäinen Varkauden urheiluseurat ry työllistetty. Ja sitä hän todella on, mutta hän toimi myös vuosia Varkauden urheiluseurat ry hallituksessa, hallituksen jäsenenä ja Varkauden ladun puheenjohtajana ja myöskin monissa Suomen ladun toimikunnissa Jussi oli mukana. Ja merkki numero 262, Tauno Väisänen, Varkauden työväen palloilija. Kessuna tunnettu mies tässä kaupungissa on monella tavalla ollut niin Varkauden työväen palloilijoiden kuin Enson Pallo ry:n touhuissa mukana. Ja tänäkin päivänä, kun nähdään tuo Varkaus JK bussi kulkemassa, niin kyllä siellä ratin takana taitaa Tauno Väisänen istua aina. Tässä olivat nämä merkit ja nyt annan puheenvuoron tuolle Paasin Jussille. Jussi kiittää ilmeisesti näiden merkillisten miesten ja naisten puolesta. Heti aluksi kaikkien merkinsaajien puolesta ensimmäinen kiitos. Alussa oli Suo, Kuokka ja Hannu. Hannu oli visionääri, joka näki Varkauteen tullessaan suuria mahdollisuuksia urheiluseurojen yhteistoimintaan ja varojen hankkimiseen. Tässä tulee nyt vähän tautologiaa, sillä me emme voi unohtaa niitä asuntomessuja. Ja Hannun puheessa jo kävi ilmi se, että minä edustin Varkauden baskettia ja me saatiin valtavan hyvä summa rahaa päivässä. Se oli noin nykyisessä rahassa 3000 euroa vaille. Ja sitten jäimme kaupungin avustusta vaille, kun hankittiin liian paljon niitä. Mutta se oli lähtölaukaus, joka poiki sitten, niin kuin tässä on jo useaan kertaan sanottuna, tämän organisaation Varkauden urheiluseurat. Eli meitä oli 10 allekirjoittajaa, joista tässä aika moni on nyt palkintion saajien joukossa. Minusta Hannu oli myyntimies ja kun mä viime yönä 10 kertaa näitä ranskalaisia viivoja itselleni panin, niin mietin, että Hannu olisi varmaan tässä diiliohjelmassa pärjännyt tai pärjäisi oikein hyvin. Hän olisi nimittäin niin hyvä myyntimies. Hannu möi meille varkautelaisille urheiluseuroille omat ideat ja me lähdimme mukaan ennakkoluulottomasti. Tämä organisaatio oli pilottihanke ja olen ollut itse mukana viemässä tätä ilosanomaa muun muassa Pieksämäelle jossain vaiheessa. Tällä hetkellä tänään näissä juhlapuheissa ollaan huomattu, että urheiluseurat on hyvin arvostettu kolmannen sektorin toimija ja Varkaudessa erittäin merkittävässä asemassa. En malta olla muistelematta vajaan 8-9 vuoden takaista Rysselsaamin keikkaa, jossa Markkasen Pekka ja Kinikisen Hanno ja allekirjoittanut olivat. Me olimme siellä kunnian vieraana
paikallisen organisaation, samantyyppisen organisaation Rüsselsheim Sportbundin vieraana. Istuimme kunnia vieraana siellä pormestarin pöydässä ja katsoimme, miten siellä urheiluseurat juhliin. Se oli todella upeaa. Ja sieltä me toimme tänne näin Varkauteen myös tämän gaala-idean, jota nyt on pienessä puitteissa heihin verrattuna toteutettu. Tuli siellä aamuyöllä vielä pohdittua myös tämmöisiäkin asioita kuin WC tai puusepuuter ja jotain muita pieniä palkintoja. Ja ne ovat poikineet nykyään aika ison osan urheiluseurojen toiminnasta. Meidän palkintosaajien puolesta hiukan paradoksaalista on se, että mitä enemmän tulee ihmiselle ikää, niin sen suurempia ja arvokkaampia palkintoja annetaan. Saataspa niitä nuoria. Nyt kun katsoo sinne harvalukuiseen joukkoon, niin ollaan me kaikki jo melko vanhoja täällä näin, että saataisiin niitä nuoria toimitsijoita mukaan ja astelemaan näitä kunniamerkkiportaita, mitä me nyt ollaan päästy aika korkealle. Ja jos niitä saataisiin enemmän, niin oltaisiin onnellisia. Summa summarum. Kiitos kaikille, jotka on meitä muistaneet tänä päivänä. Toivotan kaikkien meidän puolesta, että Varkauden urheiluseura liikuttaa meitä edelleen. Onnea! Näitä merkisaajilta taisi tämä kukkanen jäädä nyt saamatta, mutta ennen kuin poistutte täältä tiloista, niin hoidetaan nuo kukkaset vielä teille. Sitten hyvät ystävät, meillä on vielä loppuvaihe tässä juhlassa, pari vaihetta. Ja ensimmäisenä meillä on täällä vieraana, niin kuin tuossa vähän aikaisemmin tuli esille, meidän ystävyyskaupunkimme Petroskoin edustus, ja tämä edustus myöskin edustaa Karjalan tasavallan urheilukomiteaa. Meillä on täällä Petroskoin kaupungin urheilu- ja nuorisojohtaja Pasi Fiilin, tervetuloa tänne eteen, ja tulkkina jatkaa todellinen Varkauden ystävä, varmaan 5-6 kertaa vuodessa täällä Varkaudessa vieraileva Eino Kivelä, ja mukana on myös Venäjän Karjalan tasavallan takavuosien urheiluministeri Jevgeni Shorohov, myöskin Varkauden ystävä. Уважаемые друзья, Arvokkaat ystävät, разрешите мне от имени Государственного комитета Республики Карелия по делам молодежи, физической культуре, спорту и туризму sallikaa Karjalan tasavallan urheiluministerin nimestä почетной грамотой комитета наградить Хану Кементинина за вклад в укрепление сотрудничества между Финляндией и Республикой Карелия. Karjalan tasavallan nuorten asioiden, fyysisen kulttuurin, urheilun ja matkailun valtion komitea myöntää Hannu Kivikäiselle tämän kunniakirjan hänen panoksestaan kansainvälisen urheilutoiminnan kehittämisessä Suomen ja Karjalan tasavallan välillä. Ja kaikisten urheiluministeri Jevgeni Shorohov. Также награждаем объединение спортивных обществ города Варкауса за вклад в развитие физической культуры и спорта и сотрудничества между Варкаусом и Республикой Карелия и в связи с 20-летием образования организации. Siis Karjalan tasavallan urheiluministeriö
myöntää tämän kunniakirjan Varkauden urheiluseuran ryhmälle sen panoksesta fyysisen kulttuurin ja urheilun kehityksessä Varkauden kaupungin ja Karjalan tasavallan urheiluseurojen välillä ja 20-vuotisjuhlan kunniaksi. Почетной грамотой Государственного комитета награждается организация Финского рабочего спортивного союза района Северная Сава за многолетнюю плодотворную деятельность, спортивное сотрудничество и в связи с 60-летием образования. Karjalan tasavallan urheiluministeri palkitsee kunniakirjalla Savon Piirin ry TUL:n sen monivuotisesta fyysisen kulttuurin ja urheilutoiminnan kehityksestä ja panoksessa Suomen ja Karjalan tasavallan kansainvälisen urheiluyhteistyön lujittamisessa ja 60-vuotisjuhlan kunniaksi. Объединению спортивных организаций Варкауса от спортивных организаций города Петрозаводска вручается памятный приз в честь 20-летия Ханука. Varkauden urheiluseuran ryhmälle Petroskoin urheiluseurojen muistolahja tämän juhlapäivän merkissä. Karjalan urheilukomitealla on monivuotiset 10 vuosia kestäneet yhteisurheilutoimintaa Neuvostoliiton ajasta alkaen Pöyälän kanssa. Silloin Pöyälän johtajana oli ja on Hannu Kivinkinen. Siitä muistoksi Дорогие друзья, я хотел бы выразить слова искренней благодарности за многолетнюю совместную работу по укреплению международного спортивного сотрудничества между спортивными организациями ТУЛ, Финского спортивного рабочего союза, и спортивными организациями Республики Карелия. Arvoisat ystävämme, koko sydämestä minä tahdon sanoa kiitollissanoja, lämpimiä sanoja siitä suurista pitkän ajasta yhteisurheilutoiminnasta Karjalan tasavallan ja Suomen urheiluseuran välillä. И этим отношениям сегодня тоже юбилей. Сегодня тоже исполнилось 20 лет, так же, как и спортивному союзу города Варкауса, который возглавляет Ханну. Ja tänään me merkitsemme samoin siis 20-vuotisjuhla tälle urheiluseuralle yhdessä. И начало этим отношениям было положено в январе 1990 года подписанием официального договора о сотрудничестве между Госкомспортом Карелии и спортивными организациями Финского рабочего спортивного союза. Tälle yhteistyölle alku oli antu vuonna 1990 tammikuussa. Silloin allekirjoitettiin sopimus yhteistoiminnasta Karjalan ja Varkauden urheiluseuran välillä. У его истоков с карельской стороны стояли Валерий Постоянов, Владимир Лысак, Евгений Гаврилов и Павел Зайцев. Karjalan puolelta tämän yhteistyön alussa olivat Valeri Postoyanov, Vladimir Lysak, Евгений Гаврилов ja Pavel Zaitsev. А с финской стороны это были Juha Koivula, Ja Suomen puolelta olivat Juha Koivula,
Hannu Kiminkkinen, Hannu Kiminkkinen, Reijo Roukanen Reijo Ruokanen и Раиса Паананен, ja Raisa Паананен, Paananen, которые возглавляли окружные организации Финского рабочего спортивного союза. jotka olivat alueellisen urheilujärjestöjen johtajina. Мы очень плодотворно сотрудничали с этими организациями и с центральной организацией Тула, сегодня которая представляет Эска Паукканен, находящийся здесь. Ja meillä oli erittäin hedelmällinen yhteistyö näiden järjestöjen kanssa ja TYL:n keskusjärjestön kanssa, jonka johtajana oli Esko Paukkanen, joka on täällä. Мы сделали очень много для укрепления дружбы и спортивного сотрудничества. Me teimme hyvin paljon yhteistyötä ystävyyden ja välisen suhteiden luittamiseen. Наш спортивный обмен носил ярко выраженный юношеский и молодежный характер. Meidän urheiluvaihdot olivat huomattavasti siis nuorten ja lasten ja nuorten ryhmien joukkojen vaihtoja. За десятилетие с 1990 года по 2000 год мы обменялись десятками и десятками спортивных делегаций. 10 vuoden aikana vuodesta 1990 meillä oli kymmeniä vaihtoja. И в общей сложности более 2000 молодых спортсменов Варкауса, Финляндии и Петрозаводской Карелии смогли посмотреть и поучаствовать в соревнованиях на другой территории и укрепить наши дружеские отношения. Viiden vuosien aikana yli 2000 nuorta urheilijaa heillä oli mahdollisuus tutustua ja käydä ja kilpailla siis naapurimaassa ja tutustua toisiin. И это был наш вклад в будущее и вклад в укрепление мира и дружбы между нашими народами. Ja se oli meidän panos tulevaisuuteen ja meidän kansojen ystävyyden luittamiseen. Спасибо вам, дорогие финские друзья. Kiitoksia teille paljon, rakkaat suomalaiset ystävämme. Kiitos, Большое спасибо. Ja me emme nyt lasketa tuota Jevgeni Shorohovia kovin helpolla. Aina on sanottu, että, tai ei nyt aina ole sanottu, mutta usein on väitetty niin, että kulttuuri ja urheilu eivät sovi yhteen. Nyt me sitten näemme ja kuulemme, miten ne sopivat yhteen. Eli tämä henkilö, joka aloitti urheiluuransa itse urheilijana, sen jälkeen oli nuorten valmentajana, sen jälkeen oli Karjalan tasavallan urheilupäävalmentajana ja sitten vuonna 1990 nousi Karjalan tasavallan urheiluministeriksi Jevgeni Shorohov, joka paitsi urheilee ja johtaa urheilua myös laulaa. Hän on valmistanut myöskin vuosien varrella Kalevalaan liittyvää musiikkia, sanoittanut erilaisia lauluja, säveltänyt niitä ja nyt me kuulemme ehkä niitä tai jotain muuta. Дорогие друзья, я хочу подарить вам две песни, которые написал, музыку которым написал сам. Hyvät ystävämme, minä tahtoisin lahjoittaa teille 2 laulua
musiikin minä olen sepittänyt itse. И первая песня называется «Песня Ленрота». Ensimmäisen laulun nimi on Lönnrotin laulu. На слова Элиаса Ленрота. Ja sanat kuuluvat Elias Lönnrotin. В переводе на русский язык Армаса Мишина. Ja venäjän kielen käännöksellä Armas Miishi. Калевала – это наше с вами общее достояние. Kalevala, se on meidän yhteinen. Это великий литературный памятник мирового Se значения. on erittäin suuri kansainvälinen kulttuuri saavute. Ну и вот сейчас песня Ленрота для вас. Ja tämä laulu on teitä varten. Мною желание овладело, мне на ум явилась дума дать начало древней песне, повести ее с собой. Друг любезный, милый братец, подадим друг другу руки, крепко сцепим наши пальцы, песни лучшие споем. Эти песни добывали, заклинания сберегали, колебали и рисковали. Знаменитые певцы, пусть любимцы наши слышат, пусть внимают наши дети, золотые эти песни, пусть летят во все концы. Пусть ветвится жизни древо, пусть поет ее напевы юной Илматар, рожденный чайно песней вдохновленный, вдохновленный песней. Много было слов усапов, много вещей слов уловки, птицы в ряд слова сложили в тихом шорохе листвы. Есть других немало песен, взятых с веток и рисковых, сорванных с кусточков разных, собранных в лугах с травы. Мне мороз поведал песни, дождик нашептал сказания, ветер слов других навеял, волны моря внесли, струны канты запели, вот и Калевала слово зазвучало, зазвенело на просторах всей земли. Древо, пусть поет ее напевы, молодое поколение вместе свяено вековечным звездоверцем, пусть поет напевы. Нам удалось, мы вместе с Армасом Мишиным работали много лет, и в итоге, значит, мы написали на слова Ленрота, либретто Армаса Мишина, музыка, которую мне удалось написать, мы создали монооперу «Калевала» по мотивам Калевала. Это большое произведение, состоящее из 25 песен. Armas Miishin kanssa me olemme sepittäneet Kalevala-ooperan, johon kuuluu noin 25 laulua. А сейчас я вам исполню еще одну песню, она называется «Рябиновая Родина» на слова Армаса Мишина.
Это песня о нашей с вами. У каждого из нас есть своя малая родина. Вот именно об этом и pесня. Ja siis jokainen meistä on, jokaisella meillä on oma pieni synnymaa, jossa me olemme syntyneet. Niin seuraava laulun nimi on Pikleja synnymaassa. Pikleja synnymaassa. Той грозной военной завьюгою Свинцова родную незабвенную деревню вижу снова. Лицо резное помнится с рябиною ока. Зимою за улицей снегу березы лока. Лицо резное помнится с рябиною ока. Зимою за улицей снегу березы лока. Равнина деревенская, гряда камнею края. С холмами, с пересками, сторонка дорогая. С высокими сугробами, с ливнями шальными. Рябиновую родину от сердца не отнимет. С высокими сугробами, с ливнями шальными. Рябиновую родину от сердца не отнимет. Гори, гори, не угасай, всегда пылай святым огнем. И в душе родимый край с рябиной красной закином. Юга колобродила, где дождь в лугах метался. Рябиновая родина, твой свет в душе остался. Юга колобродила, где дождь в лугах метался. Рябиновая родина, твой свет в душе остался. Valsoisbaseerisen ja Tatsin harjoituslisyn teki. Näin, hyvät ystävät, olemme Anttia käyneet läpi vähän urheiluseurojen historiaa ja urheiluseurojen ansioituneita palkinneet. Ja tämän 20-vuotisjuhlan päätössanat tulee lausumaan yhdistyksen varapuheenjohtaja Raimo Ahokas. Ole hyvä, Raimo. No niin. Arvoisat kutsuvieraat, hyvä juhlayleisö. Varkauden urheiluseuran RY:n 20-vuotisjuhlapäivä on päättymässä ja siirrytään arkeen ja uudelle vuosikymmenelle. Varkauden urheiluseuran RY:n toiminnan tarkoitus on jatkossakin tukea ja palvella jäsenseuroja
ja yhdistyksiä monitahoisesti ja entistä tehokkaammin. Apua ja neuvoja on aina saatavilla. Koko toiminnan pohjana on rakentava ja tiivis yhteistyö yhdistysten välillä. Rohkenen sanoa, että Varkauden urheiluseura on ainutlaatuinen esimerkki siitä, miten pitkälle laaja-alaisella yhteistyöllä voi päästä. Päivän aikana järjestetyssä messutapahtumassa yleisölle tarjottiin tilaisuus tutustua urheiluseurojen ja liikuntaa tukevien yhdistysten toimintaan. Mukana oli lähes 40 näyttelijäasettajaa. Oman värinsä juhlapäivän ohjelmaan toi maalaislääkäri Tapani Kiminkinen liikunta- ja terveysläjäykseltä. Pääjuhlassa nyt saimme nauttia upeista tanssi- ja musiikkiesityksistä. Tahdon nyt kiittää lämpimästi kutsuvieraita, Petroskoen ystäviä, yhteistyökumppaneita, jäsenyhdistyksiä, kaikkia juhlan toteuttamiseen ja järjestelyihin osallistuneita sekä tietysti koko juhlayleisöä. Hyvät ystävät, toivotan teille kaikille liikunnallista loppuvuotta ja mukavaa pikkujouluaikaa. Ja tervetuloa helmikuussa järjestettävään Varkauden urheilugaalaan. Vielä lopuksi haluan nostaa esille henkilön, joka erityisesti ansaitsee meidän kaikkien kiitokset ja suosion osoituksen. Hän on toimintamme alullepanija ja koko 20 vuoden ajan Varkauden urheiluseuran ryn johtajana toiminut Hannu Kiminkinen. Tuletko vielä kerran estraadille ottamaan vastaan meidän kultaisen ruusun, joka ei kuilu milloinkaan. Kiitoksia kaikille vielä mukana olosta ja tervetuloa taas sitten, kun urheiluseurat kutsuu.